Tervetuloa toka videon pariin. Ja tänään me ollaan siis täällä Turkin Alanya Big Bazarissa, missä löytyy kaikkea vaatteita. Ja me ollaan menossa kävelemään tää ja katsoa mitä täältä löytyy ja mitä vois ostaa. Täällä on kyllä, ne yrittää aika paljon skämmää, niin kannattaa olla aika varovainen. Esimerkiksi vaikka ne kertoo sulle vaikka joku 20 € hinta, niin kannattaa aina laittaa joku lowball hinta, eli kertoo vaikka joku 5 €, niin sitten antaa joku oikea hinta tälle. Se pitää kokeilla joskus myös. Täällä me tultiin johonkin tämmöiseen kauppaan. Mä näytän suoraan etupuoli. No niin, tässä kohtaa me ollaan tässä kaupan sisään. Täällä myydään ihan naisten ja miesten vaatteita. Löytyy ihan hyvää materiaalia. Mutta varmasti on kallista. Sen mä uskon. Muuten. No tuo, ulko. Tässä näyttää näin. Can I record inside? Can I record? Okay. Yes. It's men, right? Siis me ollaan menossa tokakerrokseen. Varmaan miesten osasto on täällä. On the fixed price? On the fixed price? Right? Is it? Kaikkea myyntiä. Täällä on kaikki Versace jacket ja Stone Islandia. Ja kaikkea pukuja. Kaikkea niinku old style ja broderi vaatteet ja kaikkea. Kaikkea vaatteet täällä löytyy. Ja hieno mesta. Farkkuja täällä on. Takkei. Tultiin vähän tsekkaa tää mesta, varmasti on kallis. Yes. Mä jatkan vähän minuutin päästä eteen. No, nyt me lähdetään tässä kaupassa. Nää myy mun mielestä feikkejä tavaroita idol hinnaa. Tää oli kyllä aika liian kallista tää mesta, niin ollaan lähes täältä. Okay, bye, brother. Yes, bye bye. Tällä kaikki tää kauppoja täällä on. Ja tämmönen messa täällä on. Oi, Harri kävi värjäämästä nää hiukset. Oh, mitä vittu. Ai. Joku Buffalo Rasmus Klumpi. Täällä on joku Bella Store. Ei jaksako rehellisesti mennä mihinkään kauppaan, kun myy kaikki niin kalliilla. Ja nää puhuu liikaa, tiiäksä. Ei jaksa mitään bargainia täällä pomppaa. Äijät yrittää aina pyytää kaupan sisälle, vaikka ei haluiskaan. Nää tämmöiset kaupat, missä on jo hinnat, on hyviä käydä, koska sitten sä näet jo hintat, niin sä pystyt päätellä. Mut sitten jos ei oo hintaa, niin sit on vähän vaikea. Koska nyt se heittää sulle joku niin kallis hinta, mut sit se on joku halpa vaate. Mut kun mä menen sisälle tai johonkin. No, me tultiin vähän eteen puolelle. Äsken oli joku tyyppi kysyi, vloggaaks sä tai tälleen. Sanoin joo, sit se sanoi, että mä voin follaa, niin sitten follas. Tässä ei mitään muuta. Tämmönen mesta. Tuolla on nightlife tuolla puolella. Oota, tuolla puolella. No, me mennään nyt tähän. Tässä on jotain laukkui. Tää on vaikka laukkuvender varmaan. Ja sitten täällä ei oo kyllä niin paljon ihmisiä. Iltapäivä tälleen muutenkin. Mitä kaikkia laukkuja tämmöistä. Ai. Kuvaa itse nopea. Tää paitakin on siis ostettu täällä Turkista. Maksain tästä joku 10 € oliko se? Joku sen verran. Oi, onks näillä tällä hetkellä meininki vai? Ai. Täällä ei oo kyllä, me ollaan muutenkin käyty jo shoppailemassa aika paljon, niin
ei täällä ole silleen mitään, mikä sais niinku silmät kiinni, niin tää hetkellä kävellään vaan täällä. Tää oli kyllä, tää mesta ollut niinku Alanya Big Bazaar, eli niinku, good. No, just walking. Ai. Aina haluaa pyytää sisälle, bro, myymään kamaa, vaikka ei jaksaa. No speaking other shopping, bro. Onks tossa? Hakataanko se? Tossa on tossa. Chillaa meidän rahat siellä. Joo. Ei vitsi. Jotkut hienot kengät kyllä vois ostaa täältä. Jotkut Asics tai jotain. Mitä löytyykö? Kuvaa vähän etupuoleen. Tää on siis Alanya Big Bazaar. Sanoin vielä vaikka kolmas kerta vai? Varmaan, mutta oliko se mikä katu? Oliko se tää? Tässä on jotain baareja. Ravintoloita, baareja. Täällä jengi ajaa kävelytiellä mopoa, autoa. Of course. Tämmöstä löytyy täältä. Tämmöstä kamaa. Tossa on varmaan vettä. Joo. Niin. Jopa mut siis kämmättiin bisnes. Tossa on joku kenkäkauppa, noin paljon kenkiä. Ai mentiin. Oi, ketä soittaa musiikkia täällä? Oi. Täällä on joku baari tämmönen baarimesta. Häh? Niin täällä on lastenkenkiä. Kyllä tuolla... Oota. Onks siellä? Tuolla on New Balance, ainakin mä näen, soksit mä näen. Siellä on Asics. Nike, Socks, kaikki mä näen, oota. Asics mä en näe missään. Okei, Forcet mä näen. Tässä on. Tässä. Niin, kyllä löytyy varmaan, jos kysyy. Tämmöistä täällä on kaikkea. Nää natsais kyllä. Onks nää Asics Nerdyk? Mun mielestä näyttää ihan hienolta. Tää on Forcey. Kaikkea. Häh? Mikä special? En mä tiedä. Nike Socks tossa on tommoset. Sitten Forcey. Nää näyttää hyvä materiaali nää kengät. Kaikki kenkiä löytyy. Häh? Mä ostaks sä mitään? Nee. You don't have a men's size Asics? No? No, only No? for girls. Oh, only girls. Yeah. Asics are really popular right now. Well, everywhere in Europe. Yeah. Now it's. Kuvaa kohta, oota. Yes. Tuossa ei ollut Asics, niin mä olen etsimässä taas hetken Asics täältä. Semmoset ois kiva ottaa mukaan Suomeen täältä. Niin siellä oli vaan niinku naisten kokoja ja naisten, niin ei ollut miesten, niin siis yritetään etsiä täältä jostain, jos löytyy miesten Asicseja. Eikö se Pipin kengät ollut 30 Joo. Oliko hyvät? No, kyllä ne oli ihan hyvät. Kyllä ne olisi voinut saada varmaan halvemmallakin, mutta silti. No, mä näin TikTokista ei. Nämä kaikki ajateli TikTokissa, bro. Kaikilla on joku shoppi, TikTok-shoppi ja sanoo, tulkaa tänne ja tänne. Missä oli? Se on tää, jää. Missä muuten se yksi elektronikauppa oli? Mikä? Muistatko se? Se oli jossain. Jossain täällä, mä en muista missään. Tällä oli Asics, eikö ollut?
Mennäänkö vaan kattoo? Crystal Palace price. Niin. Mennään vaan kattoo. Oi, tää chillaa jotain. UK ladies. Ai, outlet. Niin tossa näkyy tää paikan nimi, Alanya Grand Bazaar. Ei ollutkaan Big Bazaar. Tuo olikin Grand Bazaar. Eli, joo. No niin, nyt me ollaan menossa tuohon yhteen kauppaan täällä. Yksi kauppa täältä. Niin voitais mennä. Paris Luxury. Can I record? Yes, okay. It's not illegal, yeah? Yeah, no. I say hello. Yes. Yes, hello Hello. everybody. Welcome Paris Luxury. Yes, Paris Luxury. Where you come from? Finland. Finland. Yes. Terve. Terve. My name is Jarmo. Jarmo. Yes, Jarmo Okay, show. Jarmo, Yes. yes, Jarmo show. His name Mehmet. Mehmet. Yes. Okay. Nice to meet you, Mehmet. Nice to meet you, bro. Nice to meet you. Your name? My name is also Resu. Resu. Okay. We are famous also TikTok brother. Famous? Are you famous? Yeah. I saw your TikTok. Yeah. Really? Yeah. I have seen it. Can you show me brother? Yes. Yes, no ja kun mulla äsken nettiin katsottiin, että löytyykö TikTok-videoita. Niitä kun mä oon nähnyt niitä TikTok-videoita ennen. Sitten ne otti kipa. Yeah. Tulkaa tähän kauppaan. Tää Paris Luxury. Tässä Big Grand Bazaari lähellä on Alanya. Alanya is the best. Yes. We are here for you guys. You remember Rigi, Paris Luxury, Firat Yes. Demir 07. Follow guys. Follow. I'm always here. Yes. Asha brother. Hello Hello. everybody. Welcome Paris Luxury. Yes. We have nice stuff for you. Yes. For guys, for girls, for men, for everybody. Yes, brother. You can provide. Yes. It's good. Yeah, this is good. It's perfect. It's very sexy. How much is the price? My crazy brother, he give good price. This price? It's good. No, too expensive. Why? Too much. You only you don't Huh? find cheaper than this. Katon I tää. found cheaper actually. Okay. This your shoes original? Yeah. How much you buy? 120. In Finland. But it's over 1 year now. I wear it. Tällainen kengät ois mieli ostaa kyllä. Nämäkin näyttää ihan hienolta. Brother, normally this one 60 I give you 50 euro. 50? Can you do 30? 30, this Yeah. not fabric, brother. Yeah. You kidding me? No. This one expensive one. Now this one you like, I give 35 euro. 35? 35. Why this 35? 35. Yeah, why this 35? That's not. This expensive Nike shop, brother. Yeah. This expensive. I can do 30. How much Finland? Finland, I don't know Yeah, how but much. it's original, so. Yeah, But that's this original you wanna want, In brother. Finland you can buy Original. 20, yeah, But this not 10 euro, 15 euro shoes, brother. This originally maximum 500 euro. This one I selling this 50 euro. This normal, yeah. This also this 2 years. This not broken. Now this my shoe. This 2 years. Yeah. You see, 2 years. how much last you can do. How much you want, brother? You last price you know how much? Maximum your price how much? 35. 35 is not 5 brother. On the fabric? Okay, I will go around. If I don't find, I'll call, okay? Yes, thank you, brother. Ei TikTok-live siellä. Ei vitsi. Äiti alkoi riehua äsken mun tästä, kun mä kuvasin. Ei vitsi. 10 € paita. Onko se hyvä materiaali? No se sanoo tossa jotain. Se sanoo tuuta jotain. Oh, brother. Yes. They're all fixed price, right? Yes. Okay, good. Täällä on paitoja kaikki. Tää on hyvä kauppa mun mielestä, koska täällä on aina fixed price. Fixed price is good. It is okay to shoot.
Can I try? Yes. Harveksi kuva nopea. Onko se iso, eikö se ole? Se on kyllä vähän iso. Joo. Tai en mä tiedä, ehkä tommonen style. Eikö mulle sopis? Osta se. On hyvä näyttää, että tää stitch näyttää, että täällä takanakin on hyvä. Anna mä koitan. Tässä on tämmönen kauppa. Mun mielestä tää on hyvä kauppa, koska täällä on fixed price. Täällä on kaikki lasten ja pienten lasten ja kaikki North Face ja kaikenlaista. Polotakkeja ja kaikkea. Pelipaitoja täällä on. Kuva on ihan pikkuhiljaa, niin täällä saa kaikki pelipaitoja myös. Kaikkea. Tää näyttää ihan hienolta. Vois kokeilla tää. Täällä on ihan hienoja paitoja myös. Takkei. Kun mä oon vähän tikku, niin jotkut ei sovi mulle. Jotkut sit vittaa, mä en tiedä. Vähän tää outo kyllä tää sais täällä. Muuten kyllä tää näyttää hyvät hinnoit. Kuvaa kun mä ostan sitten jotain. Yes, here is brother. What's his shop name? Doja Boutique. Doja Boutique, yes, come the shop. Nice football t-shirt. Yes, thank you. Average football tricot is €5. €5, yes. Yeah, bro. Yes. Doja Doja Boutique. Boutique, yes. Yes. Thank you. You're welcome. Thank you. Tulkaa tähän kauppaan, tää on hyvä kauppaa. Myy futispaitoja. Ei oo mikään niin hyvä, mut silti. Huppari 10 Yes. €. Hyppäri Läppäitä €5. 5 €, Tulla yes. tänne, nonni. Yes, tulkaa. Pitää kulku kun löydy. Yes. Tultiin tähän kauppaan. Tää on meidän vika osto. Tällä kertaa on ostettu ne Asics, saatu ne löydettyä. Ja tää on meidän vikakerta ehkä varmaan. Tän jälkeen en mä tuhlaa enää tähän rahaa enää mihinkään vaatteisiin. Mut jes, kiitos kun katsoit tämän videon. Muista painaa likeä ja tilaa kanava. Hei, kiitos, moikka!